Hui, tulipa kylmää vettä. Nouseekohan tää pälvikalli täältä kananlihalle? Ei näemmä. Mä koitan kylmemmällä. Ei nouse vieläkään. Ei mitään reaktiota, tyypillinen mies. Se varmaan haluaa sellaisen kampauksen, millä yrittää epätoivoisesti peittää tämän paljaan läntin täältä. Mä ehdotan, että ajaisin ihan posliiniksi. Sanotaanko päästä, että posliini? Sanotaan. Voi kakki, kauhea nälkä. Kuulikohan se? Noin vanhat tyypit ei kuule korkeita ääniä, mutta toi oli kyllä aika matala. Se varmaan luulee, että mä piehrasin. Voi ei! Voi ei! Nyt se pitää mua ihan hirviönä. Vaikka itekin on tossa ihan jäykkänä ja selkeästi pidättelee. Mut ei parempi pidättelykyky tee ihmisestä mitenkään parempaa. Minulla on kaunis sielu, vaikka minun sisältäni pääseekin ääniä. Mutta tämä ei ihan selvästi tajuu sitä. Urpo, mikä se luulee olevansa? Pese ite tukkas! Posliini